Tervetuloa taas taikapajalle. Tämä taikapajahan on tää taikurien salainen paja, jossa tehdään näitä jekkuja. Minä olen muuten täällä nyt miettinyt näitä pelikortteja. Olen muuten suurentanut niitä jonkin verran sen takia, kun minun näköni on hieman heikentynyt. Sen takia on joskus kiva käsitellä tämmöisiä isompia kortteja. Minulla on muuten täällä myös kaverina tämmöinen papukaija Unto, joka on varmaan teille jo tullut tutuksi. Unto on aina minun kaverinani. Useimmiten me teemme täällä ja valmistelemme näitä temppuja aamusta iltaan. Laitetaanpa nämä kortit pois, nimittäin minun tarkoitus taas on kurkistaa tuonne taikakirjaan. Tuossa on hyvä paikka. Taikakirjaan, että mikä temppu me tällä kertaa opetellaan ja paljastetaan. Jaha, nyt on niin kuin K niin kuin 2 solmua. K niin kuin kynätemppu. Kynätemppu. Sen me opettelemme kohta. No niin, seuraavaksi on sitten vuorossa kynätemppu. Tämä kynätemppuhan tehdään sillä tavalla, että minulla on tässä tämmöinen hattu näin. Sitten minä kokeilen, että onko täällä ilmassa mitään. Jaha, täällähän oli kynä. Laitetaanko se tuonne hattu? Onko siellä toinenkin kynä? Ihan selvästi tuli tuohon sormien väliin. Laitetaan edelleen hattu. Noin, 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 noin. Tämä kynä voidaan myös tällä tavalla ottaa ja heittää ilmaan. 1, 2, 3. Ja se hävisi sinne jonnekin. Ja otetaan se taas vastaan ja laitetaan se tänne hattuun. Tällainen temppu. Ja kohta minä kerron, miten se tehdään. Ja nyt sitten salaisuus. Tämä on oikeastaan aika helppo tehdä. Nimittäin tämä kynä, joka taiotaan, niin se kätketään tänne sormen taakse piiloon. Tällä tavalla näin. Ja miten se saa sillä pysymään? Niin tietysti vaikkapa teipillä. Palanen teippiä noin. Sormen taakse piiloon. Ja sitten teipillä se hyvin kiinni. Noin. Ja vielä, sitä vilattaa paremmin. Noin, noin, noin. No niin. Nythän jos joku tarkkaavainen katsoja voisi nähdä, että tässä on sormessa on teippiä. Voi käyttää myös ihoteippiä, joka on ihon väristä, niin se ei näy niin hyvin. Mutta tärkeää on, että kynä laitetaan keskisormen taakse sillä tavalla, että se on koko pituudellaan sillä sormen takana. Sormia kannattaa myös pitää näin yhdessä, että se ei näy täältä välistä. Se näkyy nimittäin helposti, jos pitää niitä harvaa. Ainut mitä tarvitsee tehdä, niin on vetää käsi koukkuun ja peittää peukalolla täällä tämä kynän kanta sillä tavalla niin, että tämä teippi ei näy, eikä se, että se on kiinni siinä sormessa. Näin. Ja yleensä kannattaa myös pitää liikettä päällä. Ja sitten kun se napataan se kynä ilmasta, niin pysäyttää se. Kynänhän voi laittaa toki sitten hattuun. Eli käytännössä hatussa vaan oikaista se käsi ja poimia niitä lisää. Jos haluaa, niin hattuunhan voi kätkeä vaikka tänne hatun hihnan alle, niin voi kätkeä näitä kyniä, että siellä on valmiina jo vaikka kuinka monta piilossa. Ilmaan heittäminen tapahtuu myös samalla tavalla. Käsi liikkeessä, otetaan se kiinni ja heitetään ilmaan, sormet oikaistaan ja sitten alas. Ja lopussa kun laittaa sen hattuun, esimerkiksi sen kynän, niin voi yksinkertaisesti vaan ottaa sen teipin irti sieltä. Tässä tämä ratkaisu ja ensi kerralla taas lisää. Hei hei!